Vuosi sitten tavattiin, täällä ollaan taas. Tästä lähdettiin. Mulla oli vajaat 17 000 bitcoinin osaa, sulla oli 7 OneCoinia, 3,5 eurosta lähdettiin. Mikä on tilanne nyt? No OneCoinin arvo on tällä hetkellä 5,25 € kappaleelta. Eli tässä tapauksessa tarkoittaa sitten 36,75 €. Ja mun näyttää Bread Wallet 6,60, eli tämän mukaan niin kun sä olisit selvästi niin no pikkusen karussa. Pikkusen karussa. Mistä mä voin tämän niin OneCoinin hinnan tarkistaa? Meidän OneCoin pörssistä, One Exchange. Miksei OneCoin näy esimerkiksi siinä CoinMarketCap-pörssissä, jossa on 100 niin isointa kryptovaluuttaa? Joo, tiedetään, mutta kun meillä on yksityinen valuutta, mikään yksityinen yritys ei myöskään näy pörssilistattujen yritysten listalla. Samasta on kysymys. Meillä on yksi pörssi Xcoin X, joka tällä hetkellä laskee synnytettyjen kolikoiden arvon ja niiden meidän sisäisen markkina-arvon per kappale. Ja tämä on näkyvissä kansainvälisesti xcoinx.com. Mutta me mennään sinne listalle vasta, kun vapautetaan lähdekoodi. Ja se menee tuonne parin vuoden päähän. Parin vuoden päähän? Joo. No, vuosi sitten kun nähtiin, niin oli puhetta, että jo syksyllä 2015 olisi monen näköistä OneCoin-aktiviteettia olemassa, mutta että meneekö se nyt niin, että OneCoinilla vieläkään ei voi mitään tavaraa ostaa tai OneCoinin kauppapaikat itse asiassa aukeaa nyt ilmeisimmin jo tämän kuun aikana. Se tarkoittaa, että meillä tulee oma kauppapaikka-alusta, missä sä voit suoraan maksaa OneCoineilla. Ja meillähän on ollut OneCoinin Mastercard jo pitemmän aikaa. Sä tällä hetkellä myyt pörssissä kolikoita, otat eurot, toimitat ne Mastercardille, käytät sitä missä tahansa, missä Mastercard toimii. Ja nyt sitten se Mastercard päivitetään todennäköisemmin tämän vuoden aikana myöskin suoraan konvertoimaan sun kolikoista ne maksut. Eli vähenee sun kolikolompakosta, kun sä teet ostoksia. Mutta onko sulla nyt sellaista kolikkolompakkoa, kun mulla on niin bitcoineille jo tässä ja mulla mä oon Helsingissä niin bitcoineilla mennyt ja tällä ostanut. Joo. Onko OneCoinilla OneCoinilla on oma lompakko, mutta nämä lompakot avataan niin, että me voidaan siirtää keskenämme valuuttaa lompakoiden välillä, kun puolet valuutasta on synnytetty. Nyt on louhittu noin 26%. Eli tässä on ihan selvä proseduuri, miten tämä asia meillä etenee. Joo, ja se on proseduuri, jota mä en niin vieläkään no me voidaan vuoden päästä taas istua alas ja katsoa, missä silloin mennään. Me ollaan tällä hetkellä maailman suurin kasvavin verkostoyritys. Meillä on 1,43 miljoonaa jäsentä jo verkostossa tänä päivänä, suomalaisia 17 500. Mitä ne ihmiset sieltä verkostosta saa, jos tuolla OneCoinilla ei voi vielä niin tavallaan mitään tavallisen rahan tapaista tehdä? OneCoinillahan voi tänä päivänä jo ostaa sitä koulutusta meidän järjestelmästä toki OneCoinilla suoraan. Ja OneCoinia sä voit myydä, vaihtaa euroiksi tänä päivänä ja nostaa ne omalle tilille Suomeen tai käyttää Mastercardilla. Se on tällä hetkellä tilanne jo. Kuinka moni noista 7,5 000 suomalaisesta on sitten niin pystynyt nostamaan OneCoineja omalle tilille Jokainen, Suomeen? joka on, ei OneCoineja, vaan euroja. Jokainen, joka on myynyt pörssissä kolikoitaan, voi sen tehdä. No, ei siitä ole kysymys. Paljonko sulla on niin suomalaisella tilillä euroja, jotka on peräisin niin OneCoineista? Mä en ole tänne Suomeen hirveästi niitä nyt tässä tuomassa, vaan mä rakennan kansainvälisenä sitä ja mä kasvatan arvoa sille valuutalle. Kuinka moni noista 17 500 on sitten niin näitä euroja? No mä en ole veljeni varten enkä tiedä kuinka moni on tehnyt kotiutuksen, mutta sen mä tiedän, että niitä on paljon. Satoja ihmisiä, jos ei tuhansia, jotka totta kai on testanneet, että järjestelmä toimii. Onko se rikastuneet? No kyllä, jos arvonnousua tulee euromääräisenä, niin kai sitä voi noinkin sanoa. Paremminkin ehkä käyttäisin termiä vaurastuneet. Nyt toimittajan pitää muuten ymmärtää se, että me rakennetaan globaalia valuuttaa, jolla Suomella ei ole mitään merkitystä. Me ollaan liian pieni maa. Sen takia mä itsekin kierrän ympäri maailmaa tänä päivänä. Mikä sun tämän hetken työs on? Miten sä sen määrittelet? Mä oon kansainvälinen kouluttaja ja matkasaarnaaja. Ja miten viesti menee perille? Koko ajan paremmin ja paremmin. Mä nyt olin 3 kuukautta Aasiassa 10 eri maassa ja siellä sain oman organisaatioverkostoon liikkeelle Intian, Indonesian ja Kiinan muun muassa oikeasti. Että siellä puhutaan vähän isommista markkinoista kuin täällä Suomessa. Koko ajan niin on kysymys siitä, että mä en vieläkään ymmärrä, miten niin yhden firman pyörittämä kryptovaluutta olisi parempi kuin tällainen niin, vertaisverkkoon perustuva niin hajautettu, niin kuin Bitcoin on ollut. No oikeastaan kyse on siitä, että mehän mennään siihen, kun me on ensin rakennettu parempi Bitcoin, isompi omistajapohja, enemmän kauppapaikkoja ja käytettävyyttä. Silloinhan me vapautetaan lähdekoodi ja mennään sille julkiselle puolelle ihan sillä tavalla, niin kuin mä jo kerroin tässä aikaisemmin. Eli tämä on nyt yksityinen ja tästä ihan julkinen. Mutta miten se on parempi? Muun muassa sillä, että OneCoin ei voi käyttää laittomiin tarkoituksiin. Sun pitää toimittaa passinkopio ja myöskin
osoitteen kopio, mikä tulee sähkölaskun kautta, pankin tiliotteen kautta, todentaa se yhtiölle. Sä et voi käyttää OneCoinia mihinkään laittomiin tarkoituksiin, kuten näitä avoimen lähdekoodin kryptovaluutta esimerkkinä. Ja kun tämä on keskitetty, niin me voidaan huomattavasti paremmin rakentaa monta seikkaa liittyen tähän valuuttaan, kuten kauppapaikat verrattuna esimerkiksi Bitcoiniin. Kauppapaikathan on jo olemassa. Kyllä. Miksi niitä pitää rakentaa lisää? Ei niitä rakenneta, vaan ne linkitetään tähän meidän järjestelmään. Me ollaan rakentamassa maksutapaa, ei pelkästään jotain kolikkoa, vaan kansainvälistä maksutapaa. Mutta eikö OneCoin ole tehnyt sen jo? Anteeksi, eikö Bitcoin ole tehnyt sen jo? Miten te Siis maailmassahan on 2 000 kryptovaluuttaa. Niin. Ja nyt koko homman ydin on se, että me tarvitaan 2 asiaa, että me ollaan ykkönen. Isompi verkosto, eikö niin? Ja enemmän kauppapaikkoja. Isompi verkosto tehdään ammattiverkostoijien toimesta, mitä on jo nähty, että se tapahtuu, ja enemmän kauppapaikkoja. Yhtiö neuvottelee koko ajan lisää ja lisää kauppapaikkoja, jotka haluaa ottaa OneCoinin maksutavaksi, koska meillä on hurja asiakaspotentiaali, mikä kasvaa koko ajan heidän näkökulmastaan. Mutta miten niin yritykset haluaisivat ottaa OneCoinin maksuvälineeksi, koska sillä ei voinut maksaa vuosi sitten ja sanot, että no nyt on tulossa, niin kuin mä kerroin, on tulossa. tämän Eikö kuukauden tämä aikana. kuulostamaan vähän niin kuin riittääkö niin yrityksellä kärsivällisyys? Riittääkö ihmisellä kärsivällisyys? Kyllä riittää oikein hyvin, kun tiedetään, mitä tehdään. Eli nythän me ollaan rakentamassa tätä konseptia. Ja se ottaa oman aikansa. Ei Roomaakaan tehty päivässä. Me voidaan vuoden päästä taas istua alas ja katsoa. Silloin on paljon enemmän jo taas lisää kuin nyt. Meillä on tullut jo vuodessa hirveästi asioita. Pörssi, Mastercard, monta muuta asiaa. Hyvä. Katsotaan, tavataanko vuoden päästä. No mielellään. No niin. Kiitoksia sulle. Kadehditko naapurin bemaria? Liity Shitcoiniin. Ihan vaan, jottei harmita myöhemmin. Shitcoin. Tienaa 1 000 000 päivässä. Shitcoin. Tienatuilla virtuaalirahoilla voit ostaa Ferrarin. Yeah. Virolaisen kartanon. Champagnea. Fuck yeah. Hamsterin. Hamsterin? Kyllä, hamsterin, jolla on laaseri. Shitcoin. Liity nyt osoitteessa yle.fi/shitcoin. Maksa rahat yhden bulgarialaisen tyypin mutsille nyt. Ja sustakin voi tulla Infinity Tycoon Super Motherfucker Köyhä Rebel Yeah Trader. Shitcoin. Shitcoin. Shitcoin.